Elikkä se on taas uusi kanava, Desthyper. Ja tänään mä tekisin tällaisen videon. Tää intro on tehty Animotolla. Tää ei sillä väliä. Älkää valittako, jos äänenkin menee teidän mielestä. Kyllä. Tänään voisi pelata Minecraft. Vähän tosta aloittaa tota peliä. Play. Eiku voips vittu. Jää X-ray päälle. Tähänpäs näin. Edit profiili. Vittu. Näin. Tästä 1.6.2. Näin. Kaikki on hyvin. Joten aloitetaan Minecraft. Ystetään vähän tällä. Ei jaksa laittaa kokonaan tällä. Teilläkin on mukavampaa olla. Kreate. Desthyper. Ja Britney World. Valitan R-vikaani, jos ette aina saa selvää tästä. Mutta ihmiset on erilaisia. Elikkäs mä teen myös korttitemppuvideoita. Tässä on vähän kaikenlaista. Vähän... Onko tässä Optifine? Otapas. Just silloin kun itse ottaa joku Tähän niin kaikilla muilla on joku LNG päässä. Näin. Näin saatte nauttia tästä. Tehdään junglepuustotalo, vaikka tämä on täyttä paskaa. Todellakin. Elikkä jos pleikalan henkilöitä lisätkää dest-hyper 2 R:llä. Näistä puusta saa jonkun alkutalon. Ja niin edespäin. Tehdään lyhyitä let's playtä yhdestäkin jaksosta. Koska asiaa. MTSn Android nyt ei valitettavasti toimin. Räkkään saan Androidin lähipäivänä, että saan toimimaan MTSn Androidin. Ja niin. Postin edellisen kanavan, en kerro minkä. Koska alkoivat ihmiset koulussa haukkumaan, mutta että ne ei uskalla muuta tehdä. Joo. Taas. Joo, mulla on tällainen lagi tullut tähän, että tää joutuu tälleen vetää sitä. Kyllä minkä takia tällainen on tullut. Tämä on vähän ärsyttävä. Mä tokkoon. Kyllä ne ostan kun alkutalonsa. Pannakaa vittu. Ai niin. Näistä saa villaa. Aika. Tuommoisella juhlava. Vihollisia. Näin nyt on 3.
Näin. Ja ei kun taloa tekemään. Paljon se FPS. Oh, 24. 25. On kyllä aika paska. Mä en tee kovin isoa taloa. Sillä se ei tarvetta. Elikkäs joo. Tämä on todellakin uusi kanavani. Tällä tulee sitten pelkkää pelivideoita ja ehkä jonkunlaisia haasteita. En ole vielä varma. Crafting tabla. No hui nyt niitä onkin paljon. Meitä on 4, niitä on 1. Joo, mitäskö? Ei se kyllä mitään haittaa. Joo, ihan 5/5. Siinä ehkä on miinus. Miten se menee? Tosta. Ei olla enää liikennevaloissa. Tulis nyt tännekin. Joo, mä kyllä ennen tehnyt tällaista. Tikis jo. Voi vittu. Minä. 5/5. Ai onks sillä vielä? Ei muuta kuin vaan vähän logo. Maksi Joo. pois. Video. Fast. Max FPS. Popping. Full screen. Se on hauska. Ei. Vittu. Henniellähän menee hyvin. Ei vaan mitä. No voihan tää olla periaatteessa esittelyvideo, missä mä pelaan minä. Seuraaminen mä aloitan 1.5.2, jossakaan ei pätki. Heippa terallaa ja se olisi taas ensi videoon.